Sitten tämä ensimmäinen osio, eli forkataan tämä MS Learnin tailspinni täältä omaan GitHubiin. Noin, nyt nähdään, että on täällä mun omassa GitHubissa repositorina. Sitten seuraavaksi otetaan täältä tätä template. Mulla on eri selaimessa toi Azure. Ja siitä vielä noi täytettiin ja create project. Ja tossa oli vielä, että piti täältä laittaa nämä pois päältä organizational settingsissa. Ja täällä on nyt templateista sit muodostunut tämä boardi. Ja lähdetään rakentamaan pipelinea. GitHubiin yhdistetään. Hyväksytään sieltä oikea repositori. Ja hyväksytään ja asennetaan. Ja nyt tässä tulikin haaste, että toi configure-osio tosta skippaantuu, eli se menee suoraan tänne review-osioon, mutta se pitäisi googletteleman avulla onnistua, kun vaan uudelleen nimetään täältä tämä Azure Pipeline YML valmistiedosta. Joo, nyt se hyppäsikin sit heti tähän configure-osioon. Ja nyt voidaan valita täältä oikea konfaus tuohon pipelineen. Eli ASP.NET ja Core. Näin. Ja sitten save and run. Ja täältä mentiin läpi. Uusi pipeline tehty. Ja tosiaan nyt tässä pitikin sitten pyytää lupaa näihin agentteihin. Ja tämä pipeline saatiinkin toimimaan ilman, että piti odottaa sitä kahta päivää, että saa sen agentin käyttöön, kun teki sen self-host-agentin. Eli täältä piti muokata vaan koodista poolia sinne defaulttiin tehdä sitten omalla koneella pyörivä agentti. Ja sitten nähdään, että täällä on kaikki nämä jobit mennyt läpi. Ja tuossa NVM installin kohdalla tuli paljon ongelmia, mutta nyt sekin saatiin toimimaan tällä self-hosted agentilla. Ja nyt nähdään, että täällä on yksi työ julkaistu. Ja sitten täältä published kansiosta Dropin ja Release alta löytyy tämä zip-tiedosto, joka voidaan ladata.